Kenestä tulee Lee Andersonin seuraaja ja minkälainen ihminen täyttää suositun politikon suuret saappaat? Tänään studiossa Vasemmistoliiton puheenjohtajaehdokkaat Minja Koskela ja Laura Meriluoto. Ja Cash Have Pibani kolmas ehdokas äh, joutui perumaan perhesuuden takia tänä aamuna, mutta me pärjätään teidän kanssa kyllä varsin hyvin. Minja, sä oot suosikki näissä kisoissa, mutta STTn kyselyssä piirijohtajien suosikiksi nousi itse asiassa Laura. Ja Laura oli myös puoluevaltuutettujen suosikki uutissuomalaisten kyse, uutissuomalaisen kyselyssä, niin mistä tämä johtuu? No mä uskon, että meillä on aika kova kolmikko tässä skabaamassa. Ja meillä on myös tosi hauskaa yhdessä, kun me ollaan kierretty, se on ollut valtava voimavara, että me päästään yhdessä tekemään, mm. koska se on kuitenkin se kiertäminen sellaista energiaa vievää hommaa, niin on kiva, että saa energiaa kanssa ehdokkaissa. Mä ajattelen, että musta se on hyvä tilanne, että meillä on oikeasti tarjolla kolme ehdokasta, jotka kaikki täyttää niinku oman rootelinsa ikään kuin tässä kilpailussa, ja mutta sehän miten sä, on hyvä miten asia. Sä, tavallaan, sä oot kuitenkin ehdoton ennakkosuosikki, niin miten sä tulkitset noita kyselyitä? Ne on tietysti pieni otos oli molemmissa, mutta että mm -hmm. mikä, mikä, mistä se johtuu? No mun käsitys on se, että näissä kyselyissä nämä vastaajat ovat itsekin sanoneet, että aluepoliittiset painotukset on tärkeitä. Ja mä pidän sitä niin kuin kentän viestinä ja kentän tärkeänä viestinä ja totta kai mä haluan ehdokkaana myös vastata siihen viestiin itse. Ja mun vastaus siihen omassa politiikan tekemisessä on se, että mikäli minut valitaan Vasemmistoliiton seuraavaksi puheenjohtajaksi, niin mun tehtävä on kiertää sitä kenttää, käydä tutustumassa eri puoliin eri alueisiin ja eri meidän toimijoihin ja rakentaa luottamusta sillä tavalla. Mm. Ja totta kai siis on myös sanottava se, että, että mun ystävät suhtautuu suurella huvituksella siihen, että mä olen se helsinkiläinen ehdokas, koska mä oon kuitenkin sydämeltäni Lahti-Muija ja, <tosilta> no niin. ja, ja, tota, ja asunut eri puolilla Suomea ja syntynyt heinävedellä. Kyllä, ja Laura tulee Kuopiosta. Niin, puheenjohtaja valitsee puolue valtuusto, joka kuitenkin siis kunnioittaa jäsenäänestyksen tulosta ja tuo jäsenäänestyshän on nyt käynnissä ollut tiistaista asti. Minja on edelleen erittäin vahva ennakkosuosikko ja ehdottomasti tunnetuin ehdokas teistä kolmesta, niin mitä sä ajat päihittää Minjaa? Minia on todella munkin mielestä täysin valmis Vasemmistoliiton puheenjohtajaksi. Mä en näe sitä ollenkaan ongelmana, jos hänet valitaan. Mutta mä olen ajatellut, että mä lähden tähän kisaan omilla vahvuuksilla ja tuon puolueen jäsenille tarjolle sen, mitä mulla on annettavana. Ja he sitten valitsevat, millaisia ominaisuuksia he haluaa puheenjohtajassa painottaa. Ja mä teen tätä kisaa ainakin niin kuin Minjakin tosi hyvällä hengellä. Ja mun mielestä tämä on hauskaa. Ja mä ajattelen, että mulla joka tapauksessa ei tässä ole muuta kuin voitettavaa. Mm. Parhaimmassa tapauksessa mä voitan äh, tämän vaalin ja mut valitaan Vasemmistoliiton puheenjohtajaksi, mutta huonoimmassakin tapauksessa niin mä on saanut jo tosi paljon näkyville mulle tärkeitä arvoja ja, ja niitä asioita, joita mm. myös mun kannattajat toivoo mun nostavan esille. Vasemmistossa nähtiin vähän sama kuin vihreissä äh, tunnetut... Kansanedustajan ehdokkaat kieltäytyi yksi toisensa jälkeen lähtemässä puheenjohtajakisaan. Siellä oli Jussi Saramoa, Veronika Honkasaloa, Hanna Sarkista, Mai Kivelää, ja Pekosta ja myös Timo Furuholm kieltäytyi yksi toisensa jälkeen. Niin miksi ei tämän enempää tunkua tuohon paikkaan oleminen? No, mun mielestä jokainen näistä ehdokkaista, jotka kieltäytyi, niin perusteli sen kuitenkin henkilökohtaisista syistään sillä tavalla, että ei siihen paljon ollut niinku vastaan sanomista. Et jokainen, joka kieltäytyi, niin oli sen punninnan itse tehnyt. Ja totta kai tässä pitää ottaa huomioon, että Jussi Sarmo lähti siis europarlamenttiin ja hän itse sanoi, että sieltä on aika vaikea johtaa puoluetta että ei tähän varmaan voi oikein sanoa vastaan. Kyllä se vaikuttaa siltä, että sielläkin on aika haipakkaa. Hanna Sarkkinen saa lapsen, hän jäi nyt eduskunnasta pois ja se varmastikin olisi ollut mahdollista sitten jatkaa siinä vaiheessa, kun hän tulee takaisin. Mutta, mutta kyllä mä suon sen ihmiselle, että kun hän saa toisen lapsen, niin sitten siinä pystyy myös keskittymään siihen perhe-elämän rakentamiseen. Mm. Veronika myös perusteli tätä perhesyillä ja kyllähän niin kuin itsekin on joutunut pohtimaan silloin, kun tähän lähti, että, että mikä se mitä se tarkoittaa sitten käytännössä oman arjen, ja mullakin on pieni lapsi, niin sen kannalta. Että mä itse tein sitten sen ratkaisun siinä vaiheessa, kun sitä pohdintaa kävi, ja mä kävin sitä tosi pitkään, että et kyllä niinku asiat saa varmasti jollain tavalla järjestymään. Mun lapsella on myös toinen huoltaja, joka on tietenkin niinku mukana siinä arjessa sen, minkä itse pystyy, ja, ja sitten tota, mä ajattelen, että tämä nyt on myös tapa rakentaa mun lapselle parempaa tulevaisuutta, niin Tämä oli mun ratkaisu, mutta ihmiset tekevät erilaisia ratkaisuja. Mm. Miten, miten sä analysoit, Laura, sitä, että ei tuon enempää tunkua ollut tämmöisen johtoa. Tosiaan ihmiset perusteli sitä kyllä minun mielestä täysin ymmärrettävillä syillä. Ja, ja tota, varmasti joutu, jouduttiin myös punnitsemaan jokainen meistä ihan tätä niin kuin lähitulevaisuuden äh, tilannetta, koska tässä on nyt tärkeät kunta- ja aluevaalit aivan pian voitettavana ja, ja puheenjohtaja joutuu Heti heittäytymään niin kuin täysillä siihen hommaan ja nyt jos sitten esimerkiksi perhetilanteet on, on sellaisia, että tässä ei pysty niin kuin täyttä panosta antamaan, niin mun mielestä on aivan ymmärrettävää, että mm. silloin ei lähde mukaan kisaan. Niin, Vasemmistoliiton kannatushan on ollut vuosikausia tämmöinen niin sydänkäyrä. Nyt EU-vaalien aikana nousi, mutta että nyt se on taas lähtenyt siitä, siitä, siitä tavallaan laskemaan, niin Anderssonin suosion takia tietysti. Mutta äh, Vasemmistoliitto on muuttunut tosi paljon 2000-luvulla. Se on naisistunut, se on kaupungistunut, äh, kannatusmaakunnissa on vähentynyt ja nämä duunariäijät on moni häippässyt sitten jonnekin toisaalle. Niin te olette molemmat äh, akateemisia äh, feministinaisia niin miten te aiotte kasvattaa tätä ydinkannatusta, Minja? No musta puhutaan substanssista. Me, puhuu, me ollaan puolue, joka puhuu asiasta. Me ollaan arvopuolue, me lähdetään arvot edellä tekemään politiikkaa. Ei tämä ole muuttunut mihinkään. Ää, mä ajattelen, että minä Koskella tai kilpakumppani niin Meriluoto pystytään puhumaan täysin uskottavasti esimerkiksi AY-politiikasta. se ei saa olla ongelma, että kuka siitä puhuu. Sen pitää olla se kysymys, että mistä me puhutaan yhdessä. No sitten tulee se kysymys siitä, että mikäli meillä on vähemmän niin näitä niin sanotusti perinteisiä duunariäjiä, mihin viittasit, niin totta kai meidän pitää ottaa se vakavasti ja meidän täytyy pohtia, että miten me sitä tehdään. No se, että jos me puhutaan substanssista ja se ei riitä, niin sitten meidän pitää miettiä, että mitä me voidaan tehdä. Mun ratkaisu tähän olisi se, että meidän pitää mennä sinne duunipaikoille, meidän pitää puhua näiden ihmisten kanssa, meidän pitää puhua luottamusmiesten kanssa ja käydä sitä aktiivista dialogia myös AY-liikkeen kanssa, että mitkä kysymykset on niitä ja millaisella toiminnalla me saadaan ihmisiä mukaan. Mutta se niinku ajatus jotenkin siitä, että, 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 että minä pystyisin miespoliittisesti ratkaisemaan asioita, niin se mun mielestä sen pitää lähteä meidän miestoimijoista liikkeelle. että Mä en tykkää siitä, että miehet sanoo mulle, että mitä mun pitää tehdä, niin mä ajattelin, että mä en myöskään sano miehillä. Tota, sä, sä puhut, että pitää puhua substansseja, hmm. pitää puhua asiaa. Sua kuitenkin pidetään pitkälti identiteettipolitiikkona. Esimerkiksi Helsingin Sanomat kirjoitti pääkirjoituksessaan, että duunarien sijaan Koskela vetoa somesta politiikkansa hankkiviin nuoriin, naisiin ja opiskelijoihin tunneperäisen polarisaation ajan identiteettipoliitikko. Niin, Allekirjoitatko Hösarin luonnehdin? No jos menee Instagramiin ja katsoo kuvat, niin varmaan voi tehdä tällaisen luonnehdinnan, mutta ehkä kannattaa lukea myös, että mitä siellä kuvien alla lukee se, millä mä oon tullut politiikkaan, on asiasisällöt. Mä oon kirjoittanut kirja, jonka nimi on ennen kaikkea feministi, mutta sitten varmaan kansi avata se kirja ja katsoa, että mitä siellä sanotaan. Et se nimenomaan tarjoaa ratkaisuja siihen, että miten meidän yhteiskunnasta voisi tulla tasa-arvoisempi. Mä en näe sitä niin polarisaatiokysymyksenä, vaan mä näen sen kysymyksenä siitä, että on intohimoisesti paneutunut niihin aiheisiin ja niihin mm. asioihin, joista haluaa puhua. Ja tämä on ollut mun resepti, millä mä oon politiikkaan tullut ja se on myös mun mielestä mun kannattajia väheksyvää sanoa, että he olisivat kiinnostuneet vain siitä, että joku julistautuu feministiksi, kun ihmiset on kiinnostuneita siitä, että mistä asioista mä puhun. Ja sitten mä oon pitänyt eduskunnassa reilu sata puheenvuoroa, niin sieltä voi käydä kukin katsomassa, että minkä verran siellä on puhuttu sitten intersektionalismista hyvin vähän ja minkä verran on puhuttu AY-politiikasta erittäin paljon. Mm, niin se intersektionaalinen feminismi on tietysti aatteena hieman pieni ja herättää myös runsaasti vastustusta. Mä kysyin sulta, että säkin identifioidut intersektionaaliseksi mm. feministiksi, niin tuota, ähm, miten sä aikoisit laajentaa sitä kannatusta sitten näitä duunariäjiä esimerkiksi saada mukaan sieltä takaisin sieltä persoista, minne ne on mm. osa hivunnut, livenneet? Mm, no tietysti näitä, nämä Minion mainitsemat keinot esimerkiksi se, että lähdetään tapaamaan ihmisiä, kysellään, että, että millä, millä teidät saisi paremmin mukaan, mikä, mikä teidät niin tähän puolueeseen ja miksi te ette äänestä meitä. Ö sitten sen lisäksi mä ajattelen, että tarvitaan monenlaisia samaistumispintoja. Että yksin puheenjohtajanhan ei tarvi olla samaistuttava ihan kaikille. Meidän tarvii puolueessa myös pitää huolta siitä, että meillä on näkyvillä erilaisia kasvoja, erilaisia ihmisiä, jotka sitten on samaistuttavia myös niin kuin eri puolilla Suomea asuville, erilaisista taustoista tuleville ihmisille. Ja sitten vaikka isossa kuvassa varmaan onkin näin, että tätä. tätä tämmöistä liikehdintää, mitä kuvasit, on tapahtunut, niin kyllä mä sitten kuitenkin esimerkiksi omalla alueella näen sen, että meillä on tosi, puolinen, tosi monipuolinen joukko vasemmistotoimijoita siellä. Ja esimerkiksi mun Tukiryhmä on ollut vaikka viime eduskuntavaaleissa hyvin laaja, on ollut nuoria, vanhoja, miehiä, naisia, duunareita, akateemisesti koulutettuja ja kyllä mä näen ihan niin kuin, täysin mahdollisena sen, että, että myös mun tai minian kaltainen henkilö pystyy vetoamaan tosi mm. monenlaisia ihmisiä, mutta se ei voi olla yhden ihmisen varassa, vaan tarvitaan niin kuin, enemmän niitä samaistumispintoja. Mm viime viikolla puhutaan ajankohtaisesta politiikasta. Elokapina iski eduskuntataloja ja suttasi pylväät verenpunaisella maalilla. ymmärrättekö te tämmöistä kansalaistottelemattomuutta? Mitä, mitä ajattelit tästä, minä? Yleisesti mä tuen elokapinan tavoitteita ja pidän sitä toivottavana, että ihmiset järjestäytyy ja on aktiivisia. Ja silloin kun meillä on ekokriisi, luontokatoa, niin silloin, silloin me tarvitaan ihmisiä, jotka aktiivisesti puhuu näiden asioiden puolesta. Sitten tämä kyseinen akti, niin siihen minun on vaikeampi suhtautua myötämielisesti. Mä itse toimin parlamentarismin sisällä sen vuoksi, että mä uskon parlamentarismiin ja mä uskon, että se on se tapa, millä meidän demokraattisessa yhteiskunnassa voi vaikuttaa ja mä oon sinne hakeutunut. Silloin mä ajattelin, että mun tehtävä kansanedustajana on myös puolustaa niitä keskeisiä instituutioita, jotka demokratiaa edustaa ja eduskuntatalo on yksi sellainen ja nyt mm. jos sitä niin maalia on vaikea saada niistä pylväistä pois, niin se on, se on tosi surullinen tilanne ja mm. mä, en, mä en tätä yksittäistä aktia ihan täysin okay. pystynyt ymmärtämään. T tätä et ymmärrä. Entä sitten vaikka Mannerheimin tukkiminen? No, minusta se on yksi tapa, että millä voidaan osoittaa rauhanomaisesti, että, että mitä tässä maailmassa pitäisi tehdä toisella tavalla. Eli sen ymmärrät, mutta et talon maalausta. Mikä siinä tavallaan, jos miettii, se on symbolinen asia se eduskuntatalon hmm. rakenteet ja eduskuntatalon, jos mietitään kansalaistottelemattomuutta, niin tuohan talon värjääminen jollain maalilla, joka toivon mukaan lähtee sieltä jossain vaiheessa irti, niin niin on kuitenkin niin kuin toinen asia, kuin se, että sä menet sinne istumaan, tukit liikenteen, hankaloitat ihmisten arkea ja mahdollisesti niin vaarannat myöskin ihmisiä, koska siellä esimerkiksi turvallisuusajoneuvottelut, on Suomessakin tapahtunut, joutuu kiertää ja niiden, niiden menot. Se on tavallaan niin konkreettisempi toimi, joka saattaa vaarantaa ihmisten turvallisuudenkin. Niin miksi sä katsot, että se on jotenkin niin vähemmän paha kuin eduskuntatalon töhriminen maalilla, joka no. lähtee sitten toivon mukaan vedellä pois? No mä katson, että tällaiset teot esimerkiksi, kyllähän me puhutaan vaikka lakoistakin jatkuvasti sillä tavalla, että minkä verran ne haittaa yhteiskuntaa tai haittaa vientiä. Eihän siinä kansalaistottelemattomuudessa tai tämmöisessä niin protestoinnissa ole mitään pointtia, jos siitä ei ole mitään näkyviä seurauksia yhteiskunnassa, että siitä saataisiin niinku keskustelua. Eli Miksi tämmöinen symbolinen maali on susta pahempi? No mä katson sitä niinku symbolista maalia nimenomaan suhteessa tähän rakennukseen, mihin se kohdistuu ja siihen, että siinä on kyse mun mielestä demokraattisesta instituutiosta, jossa minä toimin tällä hetkellä siksi, että mä uskon siihen instituutioon ja sen vuoksi mä suhtaudun siihen suuremmalla varauksella kuin näihin muihin akteihin. Entäs Laura? Mäkin ymmärrän elokopinan tavoitteita ja, ja tuota, äh, tuen niitä, ja, ja tämä nimenomainen teko, se ei herättänyt minussa mitään suuntaa tai toiseen niinku vahvaa tunnereaktiota, mutta mä suhtaudun siihen kyllä kriittisesti sen vuoksi, että mm, tämmöinen äh, verisymboliikka eduskuntatalon... Äh, julkisivussa tai ylipäätään eruskuntatalon liepeillä voi tuntua uhkaavalta niistä ihmisistä, jotka on toteuttamassa sitä meidän demokratian niin kuin syvintä, syvintä, olemusta ja sitä päätöksentekoa. Ja mun mielestä me ei saada missään nimessä ajautua sellaiseen tilanteeseen, että parlamentaarikot kokis uhkaa tullessaan töihin tai, tai, pelkäisi sitä, että mitä nappia he siellä salisivat salissa painaa, ja, ja sen takia mulla on kriittinen suhtautuminen kaikkeen sellaiseen, joka, joka voi niin kuin, pahentaa sellaista tunnetta. <coughs> myös, myös sama tilanne, jos vaikka lehtereiltä on heitetty jotain saliin, niin mä näen senkin ongelmallisena just siksi, että se voi alkaa tuntua uhkaavalta, etenkin niistä ihmisistä, joihin se erityisen voimakkaasti kohdistuu, koska mm -hmm. mun mielestä kuitenkin oltiin kuinka eri mieltä tahansa eduskunnassa, niin jokaisella parlamentaarikolla pitää olla siellä se mahdollisuus mm -hmm. ja turvallinen tunne, tehdä ö, oman, oman tota, päätöksensä mukaista politiikkaa. Lisäksi eduskuntatalo on tietysti paljon muiden työpaikka kuin vain, vain tota, ed kansanedustajien, ja mun mielestä jokaisen pitää tuntea olonsa turvalliseksi tullessaan sinne työpaikalle, ja elokapina kyllä mun nähdäkseni on tähän mennessä toiminut väkivallattomasti ja heidän tavoitteet on väkivallattomia. Ja mä en epäile sitä, että he nyt tällä olisi halunnut meitä uhata, mutta tämän tyyppinen symboliikka voi tuntua jonkun mielestä aika uhkaavalta. Etenkin kun se aivan yhtäkkiä tulee vastaan vaikka töihin tullessa ja sitten mm -hmm. näyttää siltä, että siellä niinku valuu veri meidän työpaikan seinällä. Joo. Oletteko te itse harrastanut kansalaista Oon mä osallistunut erilaisiin mielenosoituksiin, mutta se nyt on ehkä hieman ollut semmoista maltillisempaa se mun osallistuminen aika ei Mille osoituksiin Ei vielä ole kansalaistuotteilla, oletko ole kansalais rikkonut lakia? En ole rikkonut lakia. Entä sinä? En myöskään minä ole lakia rikkonut, mutta kansalaisaktivismiin <coughs> toki osallistunut. Mutta mä haluaisin sanoa tästä elokapinasta vielä ja tästä yksittäisestä aktista sen, että et mä myös niin et vaikka mä en ymmärrä tätä tekoa, niin mä ymmärrän sen aktivistien pointin ja mä ymmärrän myös sen puolen siitä keskustelusta, mitä tässä käydään, että et, et vaikka mä puolustan tätä eduskuntataloa ja sen koskemattomuutta nimenomaan siksi, että se on demokraattinen instituutio, niin mä ymmärrän, että nämä aktivistit puolestaan halusivat osoittaa, että siellä käytetään sitä ylintä valtaa ja tämä vallankäytön kritiikki on mun mielestä siinä niin kuin se ymmärrettävä mm. näkökulma. Sehän tietysti varmaan niin aika moni ihminen on kuitenkin sitä mieltä, että ilmastoa tulisi suojella. Kyllä, kyllä, niin, niin. Mutta tavallaan sehän tässä on kyse siitä, että onko tämä tehokas keino auttaa tämä oikeasti vai saattaako mm. tämä kääntää ihmisiä, niin normaaleita ihmisiä sitä asiaa vastaan? Se varmaan jää nähtäväksi, mutta että, mm. äh, mun mielestä mä esimerkiksi arvostan äärettömän paljon ilmastoisovanhempien toimintaa ja he on Muistaakseni koko tämän meidänkin kauden ajan joka perjantai säässä kuin säässä seisonut eduskuntatalon portailla isot plakaatit ää, esillä ja, ja tavannut kansanedustajia, pitänyt yhteyttä. Ja mä en muista, että heistä olisi ihan kauheasti kirjoitettu missään mediassa, mm. toisin kuin nyt nyt elokapinasta jälleen kerran. Mm. Ja, ja mä tavallaan ymmärrän myös sen, että että näillä provokaatioilla halutaan ylittää se uutiskynnys, jotta saadaan tämä mm. asia esille. Ja, ja Mäkin samalla tavalla kuin Minia viimeisen asti puolustan sitä parlamentarismia ja mun, mun tehtävä on puolustaa paitsi meidän niin kansanedustajien vapautta toimia oman tunnon mukaan, niin myös eduskuntatalon työntekijöitä. Mutta toisaalta elokapinan tehtävähän ei ole miellyttää meitä ja, ja meidän tehtävä taas ei ole jakaa tuomioita. Mm. Että et tavallaan mä en myöskään lähtisi tästä niin kuin kauhean intohimoisesti itse keskustelemaan, että, että mä, se, se tekotapa ei mun mielestä ollut hyvä, mutta toisaalta niin mulla ei ole mitään tarvetta tästä myöskään lähteä parikaadeille. Hei, mennään eteenpäin. tämä viikon iso uutinen oli opetus- ja kulttuuriministeriön PISA 2022 tutkimuksen tulokset. Maahanmuuttajalapsista 61 prosentilla on niin heikko lukutaito, että heidän tietonsa ja taitonsa eivät riitä täyspainoisesti yhteiskuntaan osallistumiseen. Minja, sä oot... Opettajataustainen hmm. kansanedustaja. Mitä ajatuksia tästä? No, mä oon työskennellyt kouluissa, missä on paljon maahanmuuttajataustaisia oppilaita. Tilaita. Yksi koulu, missä työskentelin, niin muistaakseni 63 prosenttia opiskelijoista puhuu muuta kuin suomea äidinkielenään. Siinä koulussa oltiin onnistuttu luomaan sellaiset rakenteet, että opettajat ymmärsivät kuin moninaisuuteen liittyviä kysymyksiä. Opiskelijoilla oli turvallinen ja hyvä olla koulussa ja otettiin huomioon se, että, että kaikki ei puhu suomea äidinkielenään. Mä ajattelen niin, että jotta meidän yhteiskunta pystyy pitämään huolta kaikkien siitä, että jokainen pystyy oppimaan parhaalla mahdollisella tavalla, niin meidän pitää tehdä tästä yhteiskunnasta myös avoin ja keskusteleva ja sellainen, että ihmisillä on täällä semmoinen yhteenkuuluvuuden ja ylipäänsä kuuluvuuden tunne tähän yhteiskuntaan. Sitä rakennetaan kouluissa, mutta se rakennetaan myös poliittisella keskustelulla. Ja sen takia minusta oli jotenkin tosi surullista lukea näitä poliitikkojen ulostuloja missä sitten niin ruvettiin puhumaan siitä, että, että, integraatio on epäonnistunut, mutta samat poliitikot haluavat kuitenkin leikata meidän kotoutumisesta. Niin tämä on täysin ristiriitaista, kun nimenomaan sillä kotoutumisella pystytään tukemaan sitä, että ihmiset oppivat suomen kielen, pystyvät työskentelemään siellä kouluissa ja sitten saa niitä oppimistuloksia mm -hmm. ylös. Eli kyllä mä näen, mm -hmm. että tässä on niin kuin paljon meillä tehtävää siinä, että meidän yhteiskunta olisi aidosti avoin, ja että ihmiset pystyttäisiin kohtaamaan erilaisista lähtökohdista, mutta että heitä kohdellaan tasa-arvoisesti. Mm -hmm. Laura, kuinka huolestuttava tuo tutkimustulos oli? No kyllä se totta kai huolestuttaa, ja mä huolestuttaa lasten ja nuorten, lukutaito kautta linjan ja sen heikentyminen. Ja mun mielestä siihen on, täytyy puuttua yhteiskunnan joka tasolla. Se, että maahanmuuttajataustaiset lapset korostuu on tietenkin ongelma myös siksi, että se uhkaa heidät syrjäyttää yhteiskunnasta. Ja, ja mä ajattelen, että meillä kyllä on välineitä siihen varmasti puuttua ja ammattilaisilta löytyy ne välineet. Ja sitten taas meidän poliitikkojen tehtävä on turvata, että heillä ne välineet mm. ja on resurssit toteuttaa niitä. Tämä, mä oon huolissani myös tästä samasta asiasta kuin Minia, eli, eli hallitus heikentää esimerkiksi kotoutumispalveluita. Ja maahanmuuttajien asema voi entisestään heikentyä yhteiskunnassa ja myös kun asenteet kiristyy, niin voi olla vaikeampaa osallistua esimerkiksi opetukseen. Mitä, mitä poliitikkojen pitäisi tehdä, että maahanmuuttajat kotoutuisivat paremmin tai oppisivat paremmin lukemaan, laskemaan ylipäätään koulussa? No. Kyllä mä ajattelen, että se meidän keskeisin tehtävä on tukea niitä ammattilaisia siinä työssä. Ja esimerkiksi mä oon tosi huolissani siitä, miten kouluissa oppimisen tukea heikennetään jatkuvasti, kun ne resurssit niukkenee. Eli myös niille lapsille ja nuorille, jotka ei meinaa pysyä vaikka sen muun opetusryhmän kärryillä op op opiskelussa, niin silloin siihen tulisi tarjota tukea nykyistä paremmin. Et tällä hetkellä, jos lapsi siellä luokassa tai ryhmässä, Öö, ei pysty vaikka keskittymään, tai ei ole samanlaisia oppimisvalmiuksia, niin uhkaa kyllä jäädä heitteille ja siihen meidän pitäisi tarjota resursseja. Mä haluaisin vi sanoa vielä sen lyhyesti, että et, et niin kuin samaan aikaan, kun me puhutaan nyt näistä niin maahanmuuttajataustaisten oppilaiden oppimisvaikeuksista, niin esimerkiksi Laurahan on Itä-Suomesta kotoisin. Siellä Itä-Suomen pojat on ollut yksi kysymys, että mistä me ollaan puhuttu. Että Itä-Suomessa poikien oppimistulokset on keskimääräistä heikempiä. Mm. Ja silloin, että jos me löydetään joku tämmöinen ryhmä, oli se sitten Itä-Suomen pojat tai maahanmuuttajataustaiset opiskelijat, niin silloin meidän pitää niin kuin ruveta pohtimaan niitä keinoja, että Minkälaisia miten voidaan voidaan keinoja? Poliitikot voi tehdä auttaakseen maahanmuuttajia oppimaan paremmin. No me tarvitaan, niin kuin Laura sanoi, niin me tarvitaan siellä kouluissa tukea. Meillä on ollut tämä kolmiportaisen tuen malli, mikä on ollut toimiva, mutta siihen tarvitaan vielä lisää resursseista, tarvitaan toimivammaksi. Me tarvitaan opettajille lisää täydennyskoulutusta näiden kysymysten näkökulmasta, mutta se edellyttää myös sitä, että sinne kouluihin laittaa resursseja. Että nythän meidän tota, hallitus sanoo, että opetukseen ollaan peruskouluun laittamassa 200 miljoonaa euroa lisää, mutta samaan aikaan leikataan valtionavustuksia. Mm -hmm. Sitten jos sinne kunnille laitetaan lisää lisää lakisääteisiä tehtäviä, niin sinne tarvitaan, niihin pitää korvamerkitä myöskin rahaa. Eli... Koetteko te, että tämmöinen keskustelu on tarpeen, puhutaan avoimesti näistä asioista, vai onko tässä vaara, että tämä lisää rasismia? No se riippuu siitä, että miten sitä keskustelua käydään. Meidän pitää ymmärtää se, että jos jollain ryhmällä, että me löydetään joku ryhmä, jolla on erityisiä haasteita, niin silloin meidän pitää ottaa se vakavasti ja puuttua niihin haasteisiin ja tukea sitä oppimista. Mutta se, että jos lähdetään sormella osoittamaan, että katsokaa, miten huonosti on integroiduttu, niin siinä tapauksessa se, siinä on niin kuin vaara ja riski siihen, että se menee rasismiksi. Mutta mehän voidaan tällä keskustelulla myös ennaltaehkäistä sitä, ottamalla ne asiat vakavasti ja keskittymällä siihen, että me ratkaistaan niitä ongelmia, eikä syy ylistetä niitä lapsia ja nuoria. Sitä mä pidän alhaisena ja tosi rumana politikointina. Ja, ja kyllä tässä on syytä muistaa myös se, että, että ne perheet monesti tarvitsee tukea esimerkiksi siihen kotoutumiseen. Ja jos se vanhempien elämä on yhtä selviytymistaistelua täällä yhteiskunnassa tai, tai ei kyetä osallistumaan yhteiskuntaan, niin kyllä on hyvin vaikea silloin tukea myös sen lapsen edellytyksiä oppia ja kotoutua. Eli kyllä meidän pitää muistaa sitten myös silloin, kun halutaan tukea maahanmuuttajataustaisia lapsia, niin ne perheet ja heidän mm -hmm. kotoutuminen. Ja tällä hetkellä suunta on täysin väärä. Hei, puhutaan sitten hetki hallitusyhteistyöstä. Jos sinä olisit puheenjohtaja, niin tekisitkö hallitusyhteistyötä perussuomalaisten tai kokoomuksen kanssa? En tekisi perussuomalaisten kanssa. Perussuomalaiset tällä hetkellä osoittaa kaikella toiminnallaan, että heidän poliittiset arvonsa ovat niin kaukana vasemmistoliiton arvoista, että se on täysin mahdotonta. Politiikkaa tehdään arvot edellä niin kuin mä sanoin, että me ollaan arvopuolue, niin me jouduttaisiin kompromissaamaan niin paljon, että ei se olisi enää se sama puolue, mihin itse olen liittynyt. Kokoomuksen kanssa pidän sitä hyvin epätodennäköisenä, koska kokoomus on myös tässä hallituksessa osoittanut olevansa valmis tekemään perussuomalaista politiikkaa sen vuoksi, että he pääsevät sitten leikkaamaan sosiaaliturvasta niin paljon kuin haluavat. Että tässä on kaksi asiaa, miksi kokoomus tuntuu mulle hyvin epämieluisalta hallituskumppanilta. Mutta et sulje sitä pois. No mä sanon, että siellä voi olla sellainen puolentoista prosentin mahdollisuus siihen, että jos he muuttavat vielä linjansa. Laura. Vaikka mä oonkin aika yhteistyöhakunen poliitikko, enkä, enkä mielelläni sulje mitään yhteistyötä pois niin ennakolta, niin mä näen perussuomalaisten kanssa hallitusyhteistyön täysin mahottomana. Se puolue ei tule muuttumaan niin paljon, että meillä esimerkiksi olisi mahdollisuus löytää yhteinen käsitys niin kuin ihmisarvosta. Ja, ja toisaalta sitten kokoomus tekee tällä hetkellä sellaista politiikkaa, että niin ikään kokoomuksen täytyisi aika paljon kääntää kelkkaa, että me voitaisiin saada sellainen yhteinen hallitusohjelma aikaa, jota vasemmistoliitto pystyisi noudattamaan myös. Eli sulla on sama kuin Minjalla, että perussuomalaiset ehdot ei ja kokoomus silleen, niin kuin, ei mielellään, mutta ei täysin... Niin, se riippuu siitä, että millainen paperi voidaan saada aikaan. Ja. Niin kyllähän me siis nytkin, kun Petri Orpo lähti tekemään hallitustunnustuksia, <coughs> tunnusteluja, niin silloinhan me nimenomaan vastattiin mm. niihin hyvin vakavasti, että kyllä me otettiin se tosissaan se hallitustunnustelu silloin, että keskustan muistaakseni että silloin tyhjän paperin ja mm. päätti, että jäädään okay. oppositioon. Toinen kysymys aiheesta, STP vai vihreät, kumpi on mieluisampi? No mielellään kaikki kolme. Jos olisi kolme. valita. Ei ole kai pakko valita. Nyt on. Mm. on, on Mulla mulle se on silti 50-50. Se, se riippuu substanssista. Meillä, niin me tehdään tosi vahvaa yhteistyötä SDPn kanssa esimerkiksi liittyen työmarkkinapolitiikkaan. Me tehdään vihreiden kanssa vahvaa yhteistyötä liittyen ilmastopolitiikkaan. Kyllä se niin menee aina aihe kerrallaan, että missä, missä asioissa löydetään yhteinen no niin, sävel. Laura valitsee jommoin Munkin on todella vaikea valita Jompi jompikumpi mun mielestä vasemmistoliittoon. Nimenomaan yhdistää ne hyvät puolet vähän niin kuin molemmista puolueista ja me ollaan niin kuin uskottavin punavihreä vaihtoehto. Totta kai sitten, jos miettii ihan numeroiden valossa, niin todennäköisemmin demarit saa muodostettua hallitukseen ja meidän on mahdollista päästä siihen mukaan kun että vihreät olisivat sitä muodostamassa. Mutta mä myös toivon, että me kaikki kolme puoluetta voitaisiin olla seuraavassa hallituksessa. Moni mieltää vasemmistoliiton hyvin samanlaiseksi vihreiden kanssa, niin mikä, mikä teitä erottaa? No kyllähän nyt tällä viikolla tuli, vai viime viikolla Sofia Virta ulos tämän 9 miljardin leikkaustavoitteen kanssa, mihin me ei olla sitouduttu. Et kyllä mä näen, että vihreät tekee aika oikeistolaista talouspolitiikkaa monessa kohdassa. Mm. Vihreillä on myös nämä työmarkkinakysymykset välillä semmoisia, että et eivät he ole niihin niin vahvasti sitoutuneita kuin me tai SDP. Et mä nään, että mä näen, että nämä on niitä, niitä asioita, mitkä erottaa meidät vihreistä. Mm. Tietyn tyyppinen oikeistolaisuus, mitä heillä on, ja sitten, sitten tämä tota, AY-politiikka. Mutta sitten mä haluan kuitenkin korostaa sitä, että meillä on vihreiden kanssa tosi paljon niinku, yhteistä hyvää maaperää, millä on paljon voitettavaa yhdessä, että musta olisi niinku, hölmöä ruveta jotenkin vetämään mattojalkojen jalkojen alta mm. sellaiselta kilpakumppanilta, jonka kanssa pystytään saamaan paljon hyvää aikaiseksi. Nythän yhteiskunnassa on meneillään tämmöinen kehitys, että naiset... Naisissa tulee entistä liberaalimpia tai vasemmistolaisempia ja miehet oikeistolaistuu. Niin Laura, mistä se johtuu? No, mitä olen tutkimuksiin hieman silmäillyt, niin kyse ei ehkä niinkään ole asiakysymyksistä. Eli nuoret miehet ei välttämättä vastusta asiakysymyksiä, mitä vasemmisto ajaa, tai nuoret naiset ei välttämättä niitä asiakysymyksiä vastusta, mitä oikeisto ajaa, vaan että siinä on enemmän kysymys niin kuin identiteetistä. Näin olen ymmärtänyt. Eli, eli jostain syystä vasemmistolainen identiteetti on vaikeampaa, nykyään omaksua nuorille miehille ja, ja siinä mä ajattelen, että taas se sama, mistä aikaisemmin puhuin, että tarvitaan ehkä niitä erilaisia samaistumispintoja, jotta pystyttäisiin puhuttelee paremmin myös, myös nuoria miehiä, mutta toisaalta niin ehkä tähän teemaan ei ole vielä perehdytty ihan hirveän syvällisesti, että, että mä odotan mielenkiinnolla niin jatkoanalyysejä ja tutkimuksia tästä. Joo, mä tota, uskon myös, niin kuin Laura sanoi, että on olemassa joitain tutkimuksia, joitain selvityksiä asiasta, mutta on myös niin, että tämä on niin uusi ilmiö, että siitä ei ole olemassa mitään kaiken kattavaa analyysiä ja siksi nämä kaikki on enemmän arvailuja kuin mitään kovaa faktaa. Mä ajattelen itse niin, että kyllähän meillä aikaisemminkin on ollut äänestyskäyttäytyminen miesten ja naisten välillä jossain määrin erilaista arvokysymykset, jossain määrin erilaisia naisten on suhtautunut ilmastonmuutokseen vakavammin Aikaisemmin miehet on äänestäneet enemmän perussuomalaisia. Niin, yhteiskunta polarisoituu varmaan monella tavalla. Mä näen, että tässä on, niin kuin, tässä on paikka, että mitä meidän pitää pystyä pohtimaan tutkijoiden kanssa yhdessä, että mistä tämä johtuu, mutta kyseessä on globaali trendi. Tämä ei ole pelkästään niin kuin Suomessa tapahtuva asia, kyllä, vaan tämä tapahtuu myös muualla. Ja kyllä se niin kuin ilmiönä pitää ottaa vakavasti. Sitten mä näen kuitenkin niin, että, että jos me katsotaan vaikka sosiaalista mediaa, niin meillä on luotu tämmöisiä uusia platformeja tai alustoja, että missä ihmiset sitten algoritmien mukaan jotenkin rupeaa tavallaan elää sitä semmoista tietynlaista virtuaalista elämää ja miehille tarjotaan erityyppistä sisältöä kuin naisille, jos sä klikkaat jostain, niin sitten se yksi, kaksi saatat päätyä jonkun tietyn tyyppisen poliittisen keskustelun kuplaan. Niin mä en, et, et vaikka niin kuin tätä koko asiaa ei voi missään nimessä laittaa sosiaalisen median syyksi tai niin kuin teknologian kehittymisen syyksi, se olisi aivan liian typistävä ja yksinkertainen analyysi, mutta ei sitä voi myöskään ottaa pois tästä keskustelusta. Että kyllä se jotain meille ihmisille tekee, että me ollaan koko ajan somessa. Mm. Hei, ihan lyhyet arvokysymykset tähän loppuun. Eli siis sudille kyllä, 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 kyllä tai ei vastauksilla, että Tiiviillä vastauksilla. Kannatatko kannabiksen laillistamisesta, laillistamista tai diskriminaatiota? Mm, mä ehkä rangaistavuuden poistoa varovasti kannatan ihan sen vuoksi, että meidän olisi myös parempi, helpompi tarjota apua, apua niille, joilla on riip, riippuvuus, Mutta esimerkiksi myynnin vapauttamista en kannata. Minä kannatan kaikkien huumeiden dekriminalisaatiota. Mun mielestä tämä keskustelu siitä, että puhutaan pelkästään kannabiksesta, niin se vähän vääristää sitä kokonaisuutta, mikä meillä on. Et me käsiteltiin viime vuonna laki, lakivaliokunnassa esimerkiksi tätä käyttöhuonekokeilukysymystä, ja siinä yhteydessä sitten niin kun, äh, pohdin myös näitä dekriminalisaatiokysymyksiä, niin kyllä se auttaa käyttäjiä, että se stigma vähenee ja ihmiset pääsee helpommin hoitoon esimerkiksi. Eli, eli, siis kaikkien kovien huumeiden heroini, metanfetamiini. Dekriminalisaatio on mun mielestä se, että mitä kohti meidän pitää niin varovasti siirtyä. Okei. Okay. Te olette feministejä. Kuten sanottu, vihreällä naisilla oli vastikään tämmöinen kampanja, miehet lopettakaa naisten tappaminen. Niin olisitteko, tämä herätti myöskin paljon kritiikkiä, olisitteko itse voineet osallistua tähän samaan kampanjaan? Oliko se hyvä veto? Mm. Ainakin se teki aiheen näkyväksi. Olihan se provokatiivinen, mä ymmärrän minkä takia ö, osa miehistä koki sen loukkaavana, mutta toisaalta tosiasia on se, että Suomessa naiset kokee ö, todella paljon väkivaltaa, erityisesti lähisuhteissa. Ja, ja kyllä minkä se pitää nostaa esille. Mä en olisi välttämättä itse samanlaista kampanjaa kirjoittanut, <laughs> mutta ei se mun mielestä nyt täysin väärin ollut. Min. Mä olen vähän yllättynyt tästä keskustelusta, että se lähti niin kuin tällaisille jengoille. Että kyllähän se on edelleen niin, että, että me joka viikko joudutaan lukemaan jostain lähisuhdeväkivaltatapauksesta, mikä päättyy siihen, että se nainen kuolee. Mm. Ja silloin musta pitää sanoa ääneen se, että meidän yhteiskunnassa on iso tämmöinen sukupuolittunut kysymys, mikä liittyy lähisuhdeväkivaltaan. Uh, nyt tämän niin keskustelun jälkeen voidaan varmaan jälkiviisaasti sanoa, että se viesti olisi pitänyt muotoilla jollain eri tavalla, että, tätä keskustelua ei olisi, että tämä keskustelu olisi tavallaan pysynyt siinä substanssissa, eikä siinä, että ruvetaan niin kuin mm. tämmöiseen juupas seipäs vääntöön Mutta kyllä ja se sun asia esimerkiksi on maahanmuuttajien tekemistä seksuaalirikoksista puhu samalla tavalla? Kun miehen, miehen, Ihan sen... kaikissa seksuaalirikoksista pitää mm. pystyä puhumaan samalla tavalla. Ja totta Eli kai jos siinä olisi ollut täytyy... maahanmuuttajat vaikka siinä kampanjassa? nostettu ryhmänä esille, niin olisiko se ollut susta yhtä ok? No mä en näe tätä kysymystä nyt suhteessa tähän tähän nimenomaiseen kampanjaan relevanttina, koska tässä oli kyse nimenomaan miesten tekemästä väkivallasta. Joka on myöskin yksi ryhmä, joka tässä niin, nostetaan ja tavallaan kyllä. yleistäen nostetaan. Niin, no mä kuten, kuten totesin, niin mun mielestä nyt näin jälkiviisaasti voidaan sanoa, että se viesti olisi varmaan pitänyt muotoilla eri tavalla. Mutta se, että me puhutaan niin kuin siitä viestistä eikä siitä substanssista, että naisia kuolee Suomessa <tuh> väkivallan seurauksena koko ajan, niin se on mun mielestä tässä nyt isompi ongelma kuin se, että, että miten se muotoiltiin se viesti. Onko hyvä asia, että Suomen turvallisuuden kannalta, että Suomi on NATO-jäsen? Laura. Ja mä ajattelen, että se jää nähtäväksi, että onko se hyvä vai huono asia. Että nyt tällä hetkellä se meidän keskeisin on kysymys on miettiä, että millainen maa me ollaan Naton jäsenenä. Ja kyllä mä näen siinä uh, uhkia, koska erityisesti tällä hetkellä tuntuu, että ne NATOon liittyvät päätökset tehdään meillä tosi pienessä piirissä ja niistä ei käydä riittävästi kansalaiskeskustelua eikä niistä niin kuin, riittävästi keskustella eduskunnassa. Toisaalta Natoon liittyminen on varmasti aiheuttanut jonkinlaista levottomuutta ö, meidän ja Venäjän välillä, mutta mm. sitten tällä hetkellä kuitenkin niin me ollaan turvassa. Ö, meillä ei ole mitään, mitään erityistä syytä, syytä pelkoon, joten kenties se on se Nato-jäsenyys vaikuttanut. Tässä on vielä vähän vaikea tällä hetkellä analysoida sitä, että mikä sen vaikutus on ollut tai tulee olemaan. Min. Kyllä mä näen, että siinä turvallisuuspoliittisessa tilanteessa, mikä Suomessa oli silloin, kun NATOon liityttiin, niin se NATOon liittyminen oli niin kuin huonoista vaihtoehdoista paras ratkaisu. Mä silti niin kuin ajattelen, että, että se oli, suht, se oli niin kuin ratkaisu, mikä tehtiin, missä jouduttiin tekemään kompromisseja suhteessa ar, niin kuin arvopolitiikkaan. Ainakin itse joudun pohtimaan sitä niin kuin suhteessa omiin arvoihin, että miten, miten voin päätyä kannattamaan NATO-jäsenyyttä kun siinä on selkeästi ongelmia, mutta ajattelen myös niin, että nyt me ollaan tällä hetkellä Natomaa, oli ihmiset mitä tahansa mieltä siitä niin Natoon liittymispäätöksestä, nyt me ollaan Natomaa ja nyt meidän pitää toimia Naton jäseninä, sillä tavalla, että meidän oma suvereniteetti, eli meidän oma päätöksenteko, meidän oma päätöksentekovalta säilyy meillä. Ne kysymykset esimerkiksi siitä, että osallistutaanko me ydinsotaharjoituksiin, niin ne pitäisi käydä demokraattisesti, parlamentaarisesti ja avoimesti siinä määrin, kun ydinaseisiin liittyviä kysymyksiä voidaan avoimesti käsitellä. Ja eikä niin, että vaan ilmoitetaan, että nyt osallistutaan tällaiseen harjoitukseen, kuten nyt on tapahtunut. Eli mä näen, että tässä on niin kuin ongelmia suhteessa meidän omaan NATO-politiikkaan tällä hetkellä, että eduskunnan tiedonsaantioikeus on liian kapea ja tila tälle demokraattiselle ja parlamentaariselle keskustelulle on myöskin liian kapea. Nämä on semmoisia keskeisiä asioita, että mitä meidän pitää muuttaa ja haluan kyllä myös muistuttaa siitä, että silloin kun NATO liityttiin ymmärrettävästi aika kovalla kiireellä, niin silloin myös sovittiin, että sitten kun tulee näitä yksityiskohtia, niin niissä käydään, niin pitkälliset keskustelut kuin on tarpeen, ja se ei tällä hetkellä toteudu. niin, nyt tuli niin pitkät vastaukset, että en minä ehdi käydä enää teidän kanssa läpi enempää näitä arvokysymyksiä, <tos> <tos> mutta hei, Minja ja Laura, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos. kiitos. Ja kiitos myös katsojille, me nähdään taas ensi viikon torstaina. Moikka!